Minuuden teesit, Lea Koljonlahti. Minuus on hyvää, pyhää, suojeltavaa, kaunista. Minuus on ainutlaatuista, erityistä, arvokasta ja totta. Minuuden peruskalliota on se, että olen rakastettu, hyväksytty, arvokas. Minua tuetaan ja saan anteeksi. Minuus on ihmisyyden laulun soimista. Minuus on elämänlahjan vastuuta. Minuus on sitä, että juuri minulla on väliä. Minuus on iloksi syntymisen jatkumista ensimmäisestä hetkestä alkaen aina viimeiseen hetkeen saakka. Minuus on lämpöä, rohkeutta, selviytymistä, onnistumista. Minuus ei ole minäkeskeisyyttä eikä itsekkyyttä, mutta samalla täyttä itseä. Minuus on aitoa yhteyttä, läsnäoloa, kohtaamista ja lupaa olla ihminen ihmisten maailmassa. Elämän suuressa sylissä minuuden syntymä jatkuu.